Eli mulla on tarkoitus kävellä 100 000 askelta tänään. Kello on 7:30 aamu. Paitsi alkoi nyt sataa vettä, mä oon jossain pellolla. Tos kiva. Mä en voi päästä edes mihinkään suojaan. Okei, nyt on kävelty 20 000. Okei, nyt on kävelty 30 000. Ja siihen meni 5 tuntia tasan. Käyn ostamassa tämmösen. Okei, nyt on kävelty 40 000 askelta. Mä kävin kotona vaihtamassa kengät. Syke on vähän korkea kyllä. 59 300. Huhhuh. — 70 000 nyt kävelty ja aurinko laskee ihan just. Okei, 80 000 vielä 20 vielä jäljellä. Mä käyn hakemaan Hesse. Ei pysty enempää. 90 000. No niin, eli kävelty 63 kilometriä, 15 tuntia ja poltettu melkein 8000 kaloria.